Elikkä tota noin niin. Mites tää toimi? Tää varmaan taitaa olla sillä tavalla, että mitä vittua. Sitten tota tosta. No. Vai? Mitä vittua? Jäätä mä ei vittu. No niin. Sitten vahvasti ylös. Hyvä. Televisio päälle. Ja tota. Se voi vittu tai mun tulee vitun kova tuolta. Onko tommonen on hyvä? Tai tommonen. Tästä tommonen. Miten laitetaan tätä käyntiin. Sitten se näkee. Vaamu ehkä. No vittu tietysti joo. Eiks toi ole hyvä? Se näyttää semmoista. No AV1. Ja itsupäivin. Se on hyvä, hyvä meemi. Taas tämmönen juttu. Joo mun. Hei Vaku. Hetkinen, eihän tämä ole Huuko 2, mitä vittua? Voi vittu. No. joo, mitäs Vakulla kuuluu? Ja tota, mekä vaihtaa peliä. Voi, hei, hetkinen. No niin. Nyt lähtee. Elikkä tota. Se on nolla peli nyt, kun siellä on toi Huuko sisä. Eikö se sit Huuko? Voisin koolla, maailman lakaritsu. Että tää pitää toteuttaa. Ei vittu. Tää nyt on kun niin vittu. Nyt on memet kohdallaan, voi vittu. Oi. No niin. Kukas se siellä? Sehän on Peikko. Mä oletan, että ne äänet on ihan kohdalla. Tuo näyttää nää palkit semmoset. Jos niin on kohdalla. Lakaritsu. Tähän se olisi. Se on anime vittu. Sinäkin voit olla sellainen, jos oikein kovasti haluat. No niin, nää katsottiin viimeksi, ei kiinnosta. Mennään saman tien itse asiaan, eli tosta tykitellä. Ai vittu, on tää. Hyvä, kun huomasin tosta. Nämä pistää vielä piiloon nää reunat. Shit drunk. Aika hyvä. No niin. Sääntö on hyvä. Mahtavaa. Varmaan tonne sitten pitää mennä. Sissi. Hetkinen. Mä oon tossa. Mä muuten taisin mun tossa eilen vai milloin. Silloin joskus taisin. Että tota. Sen jälkeen kun mä olin kyllä pelannut tätä. Että tota. Että tota. Mulla ei välttämättä tällä mun levyllä toimi kaikki noi kentät. Musta tuntuu, että siitä oli jotain juttua, että joku ei toimi. Mut sen näkee sitten. Jos ei, niin sitten skipataan se ja mennään tuossa harjoittelujilassa. Ei se enää uauta. On vähän homo, mutta tota. Mut. Mä en sko. Okei, mikä tuli? Niin sä tossa. Mitä? Opa, nää on tätä. Ei tässä voi.
Voi pelkä. Heti meni vitus, voi vittu. Hetkinen, hän on varmaan tonne. Muistaakseni. Mut tosiaan. Tosiaan. Tekkää tota aika vitun jäätä päivä ollu kans. Hyvä. TFK tulee pelattu, mut se kyllä vähän jäätävä meininki siinä. Olis ihan hauskaa silleen, mut koitin päästä sen yhden äijän kanssa samalle seuralle pelaamaan, mut se ei. Se on se paska matchmaking systeemi, niin ei se halunnut heittää mua sinne. Uusia aika puhua. Tai miks on vedetty? Nykyään. Voit käydä paskalla taas. Se on muuten kovaa ja se yksi tota. Se olisi siis joku hetkinen, olisiko ollut joku ohjaaja vai joku käsikirjoittaja jossain joku täällä. Niin tota, edelleen ilman sähköä. Kun se tota, se ihan vaan sen takia, koska vittu. Anna. Vittu mä ette skippailla noita sanontoja. Soi. Oh, vittu. Oikein täällä. Hop. Niin, niin. Mä oikein. Niin, niin se tota. Se aiko vittuille noille sähköfilmoille. Että kun meillä on epäilevä fiili, niin sitten ne näyttäisi sitten kokonaan sähköä, että se on sitten fuckit ja sitten alkoi edelleen ilman sähköä. Sitten se vaan niinku, sekä vaan ainakin saatiin luokaa, sitten se vaan käy siinä, kun on lähellä siinä kautta. Ja siellä on jääkaappi silleen ja sitten se tota. Ja sitten mitä televisioita, niin sitten se käy tätä maksanlaskukirjastuskin, niin kaikki tämmöset, jos koneelta on ikään, niin kirjastus käy. Ei käsi. Mä en kyllä muista miten se teki niinku sitten talviset sosu. Eikö siis tuutte. Tää on niin. Tää mennään vaikka oikein. Oho, meni vasemmalla automaattisesti. Nyt tulee mennä sitten oikein. Se on. Mä en uskalla tässä vaiheessa ottaa yhtään noit säkkejä. Mä vitut. Mä et pysty tuota peli. Mä yhtään hänet chattiin tästä. Mitä? Hektistä. Hop. Sick. Oh. Oh, madame. Ja se mammut aloitti myös vielä, että noni. Tänikin ilman sähköä. Joo, kyllä. Nyt. Se on nykyään. Mitä kaikki laskut maksaa ja. Ynnä vittu, mitä helvettiä. Oho. Ok. No, se siinä olikin. Tämä niin on huukot, me näemme ensi talvella. Sehän. Tota joo, katsotaan. Pappapam. Voisi poistaa. Se on kyllä. Ja se joku äijä, mikäs vittu. Kun se ei joku ihme ukkeli. Joka piti tota huonekaluohjelmaa, niin sekin tota, kaikki laskut maksamassa pankissa ja sitten tota, sillä ei ole maksaa käteisellä kaikkia tämmöistä. Aika hyvin. Ja se on vähän pääsis, mä. Kun sulla on kortti. Sit sä oot jossain. Sitten on. Välillä pitää aapua, että onko se rahaa vai ei. Kun ei jaksa kattoo mistä. Tai sit on jossain paikassa, missä ei välttämättä oo sitä vitun automaattia. Tai no, näkee se puhelimistakin nykyään periaatteessa, mutta tota.
joo. Mutta käteinen on silleen ihan kiva. Käteistä kun käyttää, niin sit vaan pysyy täysin anonyyminä. Ei oo mitään jälkiä mihinkään. Mä voin jäljittää sua. On myös joku... Hyöstäjä tai joku tämmöinen jäi just kiinni. Kun se käytti jotain visaa, jossa oikein on ihan. Oikealla. No niin, sitten tästä se massimiehet. Niin, niin. Ja se oli kun... Tiedätkö, kun silloin... Joskus... Silloin kun... Tätä... Pääsin sinne, mikä sitten... Kun minä sain ton mun kortin. Niin. Sitten se aluksi... Toi oliks kun joku... Mikä vittu? Olisiko ollut? Tuli joku 20 ja millä pystyy ostamaan niin päivässä kaupassa. Ei kun ei olisi enemmän, 50. Niin mä pystyn nostamaan automaattisesti 20 ja sitten maksaa 50 kaupassa. Niin. Sitten koitin joskus jotain peliä ostaa, mikä oli just jotain just ihan ajalla. 59 jota. Niin sitä saa sitä ostaa. Tai siis, eikö hetki. 49 jotain jotain tämmöstä. Tai 50, jotain 55. Tai jotain tämmöstä. Jota, sitä saa sitä vittu ostaa. Sitten vähän taas palahtis paketit taskusta siihen kassalla pelkällä. Vois nykyään pysty ostaa niin sootanasti. Tai no joo, se on siinä jotkut ajat järki, mutta en oo ostele niin sootanasti. Mä oon pihipaskoja. Tämmöstä. Ei siinä sen. Ei siinä. Vitti. Ai, mitä hän nyt tekee? No, kyllä. Joo. Mä olisin käynyt kevään elämässä tämmönen tapa. Tämä on ihan vittu läksä, vaan laitettiin noin säkkejä tänne. Aina, jos noin tottaa tässä vaiheessa tätä peliä, niin sitten noin tulee muuta päälle. Tai sitten niinku jää tänne alle. Tää mihin nyt meillä sen? Vittu, tää menee kovaa. Vittu. Vittu. On. Ja on. Kyllä tämmöstä haipakkaa menee nyt, että voi ihan pöhkellä. Ja mitä vittu, ai saa. Ei tuosta nähnyt kyllä oikein. Ai, haluat aloittaa huipulta taas. Ehkä ollaan skippaamatta nyt kutskeneen. Mulla tulee jotenkin automaattisesti. Voi, just palasin Kingdom Heartsiin, että mä vetäsin siinä sen Neverlandin läpi, niin kyllä vähän kuoltu sinne. Kapteeni Google. Ei kyllä, ei, ei, mitä vaikea. Se oli siinä. Hän voi jostain rahan, no joo. Vittu mitä tää huko ilme tossa, kun se menee tuohon systeemiin. Tällä tos mitä... Tänäs.
Tää nyt on ihan tuohon paskaa. Tallentaa ton päälle. Eikö ei tallentaa? Heti mennä. Vai mitä? Et saa vaunu, onks toi toinen save kans tunne, jos me haluan vetää ton paremmin sille, että mulla ei enemmän elämiä, niin sit onkaan vetämäs. Näin. Sen verran, että mä nyt maksu toi... Maksu uuden kone. Wow. Wow, se on joku kunnon pelimylly. Toinen lapsi. Onko no. Pihet oikein. Kuukaupat, ei vittu. Sinä et ole minun poika enää. No joo. Akuope hardcore. Wing. Mä setti. Sitä ei kuulokke tähän mun kaulalle tulee mukavasti. Vittu. Mikä helvettiä. Vähän peräseestä. Mä tiesin, että tää suo on ihan paska. Onko näin paska, mitä ihan. Mä sanon taavista ehkä. Ei peräse. Vittu, oot sä ollut. Tähän se olisi. Älä saatana tuu, mutta kyllä pakko. Lesbot vittu. Noni. Niin paskaa. Vois muuten upata nää mun tota huukutelaut YouTubea, vois katsoa tuossa taas tai kommenttia sieltä. Tuosko paljon katsoja ja tämmösen. Mites ton yli nyt päästä? Missä pitää ottaa vauhti tai jotain. Tämmöstä vastaavaa. Nyt tultiin mallaa ja... Oi vittu, mä en kääläpä kotelempi. Oisko jopa näin? No oisko noin? Okei. Vittu. Tää on mitä helvettiä. Mites tää nyt mennä? Mulla ei oikeastaan minkään osaa jotenkin käsitystä. Oha, nyt mä kuulin. Selvä. Ok, ok, ok. Mikä leikki loppu? Tää kahtui. Onko videossa paljon tuotta näyttäkiltä? Se on niinku kaikki tämmöset... En just nostalgiapelit, mutta niistä vissiin saa katsoi. Aika kivasti. Tai tällaiset niinku... No... Aika moni peli voi olla nostalgiapeli, mutta siis niin... Tämmöset huukot ja... Pasamainit. Näistä saa niin biotusti katsoi. Mutta joo... Ja sitten tietysti kaikki Vultis on pelannut Hugo ja Ed Speaks on pelannut Masa Mainio. Tietysti selittää. Pitäisikö itsekin pitää Hugo juomapeli? Mulla ei ole kyllä mitään informaatiota, että miten tässä niinku pitäisi toimia. Onko tää vaan niinku... Okei, ei tarvitse tuota katsoa uudestaan.
Tää on ihan mystistä. Mystistä toimintaa. Kuulospäin. Oh? Ja itse meikin on kattonut. Tää kuuluu. Et se tota... Mitäköhän vittu? Niin että... Et semmonen on tehty, että... Katoin, siinä vissi kuutti on tehnyt siitä videon. Sit joku muu. Pitäis varmaan testata. Mietin joskus, että... Vittu, että olisi pelottava, jos mööstä olisi joku peli. Nyt sitä jumalata on. Niin, nyt vähän niinku... Ensin, että vittu, enkä näpä kun tehdä. Aato. Ei kenestä edes saa olla. Tässä olisi kiva, jos taas olisi valossa temmeltään menemään. Tai kämmeltään. Täs vitun tulee käyt. Ei siis lepako. Anteeksi. Ei siis siellä ole niin sanottu moderaattori paikan. Mitä tässä pitää tehdä? Osaaks Laku sano? Nyt tää antaa pro tipsiä. Hyvä, että pelaa tommos. Mitä sä tehdä? Miksi ei pelaa? Mudududududu. Dududududu. Niin, niin se oli itse asiassa se tota... Myös tovi siitä, että semmonen, kun tiedät sä, semmonen tekstipeli. Semmoinen niinku, siinä näkyy vaan tekstiä, että miksi sen pitää, että mörkö tulee sieltä ja alas kohdus. Suun kautta ja sen kautta suun kautta ja sen. Ja näin. Ja sit sen täällä, että se on oma deekki, pystyy nyt juokse. Tuuli minun alku. Oh, taas kippasin, ei pitäs. Okei. Mei, aika hyvin mystistä toimintaa. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Nyt helvetti. Vai hetkinen. Onks toi ihan tossa? Loppus. On. Nyt ollaan maailman ajalla. Sit lähdetään tästä tykittää, niin nyt lähtee. Mitä helvettiä? Hetkinen, nyt täällä vähän tutsia. Mikä pengen kius? Niinkö meinaat? Voi vittu. Kokeillaan, varmaan pitää painaa ylöspäin tai jotain. No joo. Sata P. Vaikka yksi. Eikö yksi muuta tuolla? Ihan vaan tsekkaan tästä. Tästä pelottama. Liityin jollekin ihme Discord-seuvolle tuossa vähän aikaa sitten. Sieltä ihan ihme jengi. Sen näkyy, että mä striimaan. Tuosta tulee kun sieltä hyypiä sieltä kattomaan. Sitten ollaan kusossa. Ei se mitään. Kato, mulla on Firebrand kattoa. Se on mun paras katsoja. Kato, ettei oo Suomesta. Ei oo sentään, mulla on vieläkin bännit sinne. Et tota... Joo. Niin. Mä... Näkö... Niinku maailman hyödyllisimmät. Mitä on animaatiot, näkyy huukosta. Mä en... Mut mikä jättää? Sitähän sä kysyt. Älä pelkää, etenkään vittu. Hei, mä jäin jumiin. Että tää voi vitun lepakot tehdä tolleen. Saatana. Mitä vittua? Haistakaa paska.
Hitun lepakot, näähän persoon. Muutenkin ihan gusipaskoja tänne. Ehkä mä voisin kerätä niitä eläimiä myöhemmin. Jos nyt kokeillaan, on päästä yli. Tämmönen testi. Kesken tästä. Se vissiin niinku... Hyppääks joku oikein muu? Hetki. Aha, no vittu selvää. Piti vaan tuplahyppää. Ei se ole tosta vaikeampaa, saatan. Menkää lepakot vittuun. Saatana. Tää onkin ihan vitun kiva. Paskin veres. Voi vittu. Tähän on kyllä helvetin kiva. Voi paska. On tääkin taas. No. Tässä on vielä vasta puoli tuntia mennyt striimiin. Ei mikään hätä. Ole. Minun on nyt. Voi jeesus, jeesus. Mikä tuli? Voi Jeesuksen Kristuksen vittu. Mennäks metsään? Shall we go to the forest? Tää on muuten random genealogy, miten nää kentät tulee. Tai siltä ainakin vaikuttaa. Ja yks. Taitaa olla. Tulis. Jalkku. Ei tuu. No tästä on yks. Vittu. Okei. Tonne ei vissiin kannata mennä. Okei. Ne pöykätä sen kyllä. Okei. Kostisiko kyllä vauhtiita vai mitä? Mitä vittua? Ottaisin kossupaukun. Joo. No niin, pieni. Hieno homma. Mutta taas yhden elämän. Jos taisin kolme elämää, niin vittu. Mikin on tappaamus tästä? Tosta. Ei todellakaan. Ei tosiaan. Mä niinku nyt tuli tosta. Joo. Joo, tuopki. Tuu. Ei tää nyt oikein... Niinku... Mitä helvettiä? Eiks muuten hienot stats? 5-5. On kyllä, aika. Paskasti suunniteltu. Tänu. Kanto toiselle puolelle.
No mitä helvetti? No mitä vittu? Vittu, mikä kasvuoleversio on. Toi PC-versio. Ihme, kun sä tykkäät niistä paljon. Mennään. Mitenköhän se nyt vois mennä tosta? Ei se, kun jos sen kevään niinku hiffaa, niin, tai siis niinku löytää sen kohan, niin sit se vaan vaan menee. Mitäs musiikki on ihan top vittu? Joo, just se. Jättää puuton random genialla tän RNG. Näin. Ikään. Ikään sammukka. Oh, vapaaks elämä. Let's go. No vittu, mene. Noni. Okei, nyt. Lasketaan. Jos mulla olisi niinku tuulimylly. Pitäisikö jo kattoo sitä läpipalusta ennäköistä? Joo. Ihan vaan tällä niinku nopeesti. Laitan tänne kohta. Mistä kohtaa sä hyppäät? Veena. Ja kyllä niinku, se on kääntymässä. Tuosta! Vittu! Okei, okay. Ei. Hei! Kyllä niitä pelot, missä kasvaa puita ja välin peltoa myös jokin. Muuta kuoppi. Suo kuulostaa vähän paremmalta kuin kynnetty pelto, jossa kasvaa puita ja välillä on peltojen välissä jokin ja muuta kuoppi. Ainakin mun mielestä. Vähän semmoinen lyhyt ytimekkä. Tuossa just niinku... Siis mitä vittua? Haista paska. Millä vitulla? Okei. No nyt tää menee saatana kova. Ei, ei, ei. Nummi. Kossupauku. Tää on nyt jo vähän niinku liikaa. Koitan nyt vittu tämmönen päästä läpi. Ei vittu. Tästä ei tuu yhtään mitään. Lautaa peli. Paikka yksi. Yksi. Kaksi. Se niinku... No pitäis siis niinku... Kun toi välillä vaihtaa tuo nopeutta, niin pitäis siis niinku itse alkoi niinku tilanne kohtaisesti, että mistä kohtaa kannattaa hypätä. Vai niinku mitä vittua? Tää on ihan helvetin saajasta. Niin kuin herran jumala. Videosta ei... Tähän on... Vähän vahtuu niinku värit ja tämmöstä, niin ei koko homma mitään. Joo. Vittu. Mennään. Tai kun taas kutskene missään ikin. Että voi väittää vasta.
Ai se helvetti. Tässä on muuten jouluhaaste 2018 matsku. Voin sanoa, että on muuten pikkasen vittu saatana älytöntä toiminta. Tästä tulee ihan jouluhaaste. ihan yhtä pehäisestä. Ehkä jouluhaaste vähän niin paska. Mene pois. Pittu. Joo. No okei. Okay. Onneksi. Tätä se yksi elää. Ja kato, mä saan takas. Mä kun tein mitä toi helttisysteemi toimi. Ja. Kyllä mä niinku mun mielestä teinkin. Oho! Oh fuck. Sitten. Mitä? Tein tuolla. Tee palapitoa. Painoin kaksi kertaa. Nyt jumalauta. Aika pikku henki. Tässä semmonen olla, että ei saatana. Hello. Hello my friends. Hello. Mä puhun puhelimeen. No niin. No niin, katsotaan nyt. Siis. Tai ehkä tässä on joku, mitä tässä vitu paskan käykeen. No älä sitten mene siihenkin. Niinku. Siis mitä? Vittua. Onhan oikeesti. Miten tos? Mitä? Mitä helvetti? En mä aha. Joskus sua elämä. Njehe. Sick. Joo. Mitäköhän kukaan näet silleen, että koittaa vaan saa ennätyksiä noista. Mä alkaa nää sitä niinku. Mä alkaa usko semmoista. No. Nyt on vähän kusinen tää paska. Niin sanotusti. Eihän tästä tuu mitään. Onks tossa vaan niinku yks tommonen? Eikö tossa on kaks tuulen mulla kohta? Ainakin. Tommon helvetin majava ei. Hetkinen. Voisko tässä olla joku näppä, mikä nopeuttaa noita tai jotain? Eikö se olisi? Pitääkö siihen niinku odottamatta? Ei, mitä on tehty kyllä nyt saatana vaiheessa. No. Mitun läpäkot? Miksi tähän on pitänyt tehdä tämmönenkin? Siis niinku, tää on ihan ultra vitun naamaa kusemista. Oikeesti. Ihan niinku oikeesti. No mitä? No joo. Vittu, tää on paskakin. Mitä helvettiä. En mä nyt niinku mä muistan, että teit niinku lapsena oikein tajunnu. Mitä helvettiä tässä tapahtuu. Eikä niin muutenkaan. Sit niinku, sit taas, ai älkää nyt vittu menkää pois. No just joo. Tukki jokin. Paska pelimuoto. Ei, mutta se on sen läpäistymis. Ei tässä ole mitään järkeä. Läpäisistä.
Siis tää on niinku kaikki. Tässä on kaikki niinku silmään kusemisen muodot. Ei perkele. Odota. Joo. Tekis kyllä mieltä oikeesti skipata, että vetää ne siellä videotilassa loppuun. No joo. Tästä en edes haajutella sitä siellä. Ei. On tämäkin saatanan työmaa. Mennään. Ei vitulla kato se. Ottaa sen pöytänä. Oli. Oli. Hop, no joo, nyt pois. No mitä? Painoin vittu kaksi kertaa. Nyt oikeesti, ihme jumala. Painoin kaksi kertaa, ihan vitu varmasti. Nyt, kato. Tosta tulee elämä, ei tuu. Mitä? Miksi ei noita puiden läpi voi hyppiä? Jaa. No niin. Vittu, tää on ihan paska. Tää on ihan pesestä. Mitä? Tappaaks noin kissat ja pojat ja sammakot ja noin? Tuosta vaan muuta vaan. Sitten enemmyjä. Ja nyt hyppää se kyyti. Hyppää kyyti. Hyppää kyyti. Hyppää kyyti. Nyt menen. Noin. Aha. Paljon kivempi. Niin. Vai onko sittenkin? Nyt mennä. Mikä vittu? Millä helv... Ei jumala. Siis mitä vittua? Tosi niinku... Mitä vittua? Haista nyt paskaa. Millä helvetillä tonne pitäis päästä, jos se... Tätä... Ei. Siis nyt alkaa niinku loppuu huhmoi tähän. Sitä eläinten äänet. Ahaa. No just. No vittu. Mikä peli tää on ihan perässä? Musta tää oli... Tää pitää olla kiva peli, mutta ei tää oo yhtään kiva peli. No joo. On tääkin taas semmoista, että mitä helvettiä. Leppoisa maalaismeininki, niin eihän peli. Joo hei, maista vaan sullekin saatan. Vitun lepakot, jumalauta. On niinku, joo. Just. Refleksit on kunnossa. Mennä. Ota nyt helvetin saatana vittu. Mene, juokse. Mene. Tuhoa. Kuole. Ole. Mene.
No niin, sitten. Säätä. Okei, sammakko. Elikä, nyt on sammakko. Sit on toi... Sit on tuulimylly. Mikä vittu on tämä homma nyt? Saatana. Mitä vittua? Miten? Anna elämä. Please, anna yks elämä. Mene, vittu, kävele. Juoksi, kiitos. Okei. Okay. No niin. Aha. Voin vittu huuko. Käyväs hei. Käyväs harjoittelu tässä harjoittelemassa. Mitäs täällä? Mulla ei oikein sana mahdu. Tehdään nää kaksi. Käyväs kokeilemassa. Hieman aikaisemmin. En, siis mä katsoin semmoista videoa, mistä niinku vetää täysillä speedeltä, sit se vetää niinku... Tai kyllä mä saatan vahingossa vetää vähän liian aikaisemmin tossa viimeisimmässä, mutta... Joo, nyt turki. Pitääkö sillä jälkeen nyt tehdä tälleen? Käy nyt vaan kokeilemassa tätä juttua. Mitä helvetin vittu? Noni. Nyt sitten. Mitä? Mitä vittu? Miks nyt siitä... Ei tähän oo mikään ongelma, hei. Siis menet siitä niinku... Niinku nää... No mitä? Vain... Ei vittu. Ei menny oikeesti mun ahuun. Paska. Kai niinku... Saatana. Okei, nyt kaksi pelaajaa vahingossa, mutta ei se mitään. Siis... jos olisi emulaattori käytössä, niin sit vois vaan... näppärästi vetää save state ja haitella sen kuntoa silleen, mutta... Nyt ei voida tehdä niin. Täytyy tehdä näin. Niin, no niin, nyt siis. No mitä vittua? Siis ei... Voi vittu, Hugo. No, mene. Kiitos. No niin. Vaikeet. On elämän vaikeaa. Okei, no niin. No mitä pitää jää vitun... Niinku mitä jälkeä on siinä, että Hugon ja haalari vahtuu siniseksi tässä kohtaa. Et niinku, ui! Toi on aika lähellä, toi on aika lähellä. Vetää tosta kohtaa ja vähän isommalla vauheella. Ja tästä. Ai, no ne. Kato. Joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Kyllä se siitä, ehkä. En tiedä, en oo varma asiasta. Oh. Tää pöksyt joku... Eli maalaispöksyt ja... Ja lumilautana pöksyt ja... Ja... Mitä näitä nyt? Oi vittu. No joo. Pitää ottaa, että se latautuu täysillä ja sitten tota. Tai kun sä tatsin tosta pahasti, niin mistä looma lähtee. Joo. Stream sponsored by After Eight. Noniin. Noniin, kun se pää.
Joo, hitboxit, mitä? Vitun ahasäkkiä hitboxit, joku se. Kaikki kun se on. Silmää. Paineella. Painepesuilla. Okei, se on tarpeeksi elämää. Mitä? Vittua. Miks tos väliä käy noin? Minä en tajua. Mitä vittu mä teen? No mitä? Miks et sä tee sitä kaksosyppyä saapana? Voi mennä ilman vuotta. Ei se oo sitäkin. Siis... Ei se oo vaan sitä... Toi saatana ei tuo tuplahyppyä. Miks et sä tee sitä tuplahyppyä? Se on vaan sitten täällä tuplahyppy tossa. Kyllä se, mä oon ennenkin mennyt vaan vauhtia siitä. Ei se oo siitäkin. Ja vaan jotenkin kusen nyt on paska. Tää on hauska peli, voi vittu. Oho, okay. Se on valinne, kun pistää. Discordissa näkyy, että on kaksi viestiä mukaan tullut, ja sit siellä olikin vaikka pelkäleen stream-ilmoitus. Vaikka eikki. Näyttäks näyttää, mistä on viipaa. Ujakaa, mitä vittua. Okei, mä olin sen vitun suon päällä, mä vien. Tai sen muuran päällä. Fine. Pop. Ei muuta ollut eläin. Oliko? Ei ollut. Taas vastaamaa tuo hyperiäksi. Tuo vienti ihan selkeästi. No niin. Kasvaa vauhtinen sootana sitten. Puuko vaan vittu levitä. Se nyt ei. Eikö? Vittu mikä hitboxi tässä pelissä kun... Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Hiljainen, ei voi. Nyt kovelee. Nyt lähtee. Ei pelkä. Oi! No niin sitten. Näin sitten. Niin sitten, näin sitten. Niin.
Mikä? Sika. Täällä on lepakoita nähdä. Fucking nice. Nice. South Park. Nice. Se oli kyllä hyvä jakso. En oo hirveästi kattonut South Parkin. Enkä ole katsonut telkkaista vaan South Parkin. Sitten tulee mun lystse jakso. Sinne on meme jakso. Okei. Possu ja kissa. On nyt. Pitäis tosta hypätä yli vai? Ne ihan yveleks tää tuohon. Ja täällä on tommonen jämä. Miten ne pakot? Hästi. Joo. Mitä vittua sä hyppäät sinne? Noo. Tää meni ihan hyvin äsken. No! Voi vittu nyt oikeesti. Ai vittu. Oho, sorry. Aikasta telkästä. Ja ei kun uutta matua koukkoon. Noniin. Menee läpi. No niin, meno. Vitun hitboxit. Njää. Vittu. No ei se mitään. Hei, nyt ollaan niinku edistystä. Position kautta. Tai positi. Ilon kautta. Nyt pistetään niinku tuopaan äijää kumoon niin kovaa, että joo. Se naapuri on vasta, joka pitää sen liukasta. Aina hetki oltas. Olen nähnyt tän jo, mutta tota... Tuli tämmö hauska juttu tässä mieleen. Todella hauska. Huumoin läjäis. Juo vahvasti. XD. Mitä vittu, miksi teet tupahin? Tule vauvasti. Ei saata. Vitun lepakot, enkä ehdot. Miks täällä on niitä lepakot? Täällä on... No joo. Ota paukti ihan valmiin mun. Mene. No älä tuota sitä. Miks sä osaat mennä puun läpi, okei? Vittu mikä ei toi hinko. Epäikkoa fysiikan lakeen menemään.
Ei, kun kiinnostan vittuota. Missä on mun fysiikkapoliisi? Menee. Onko se vaikea? On se vaikea. Mennä. Tästä pääskettä. Onko pääskettä? Se voi olla mahdollista. Mitä? Mikä lehmä? No niin. Mitä vittu, mihin mä... Aha. Okei. Okay. Okay. Sekunti. Se on peikkoslep. Se voi olla. Nyt mitä? Miten mun pitäis ottaa? Okei. Okay. Spelitet vaan katoa. Voi jumala. Oli kyllä tosi hieno. Tässä olisi ollut potentiaalinen läpipääsyn mahdollisuus, mutta toi kusi sen takia. Vitsi. Siinä ilmassa kau. Niin. Tai en siis... Hänna... Tiedä häntä. No mitä helvetin vittua, saatana? Ai paska, tää on pelsestä. Tää on niin RNG oikeesti. Tää on ihan helvetin RNG. Vittu, ei voitais yhtään kauan. Ai saatana. Voi vittu käpäri. Josko paljon tuolta noin. Mieltä semmoinen pelitemppu, että vetäis vaan loput tosta noin haajattelutilassa, jos joo voi. Mennään ihmeessä.
Mitä? Mitä? Tää on niin äänkiä paskaa. Oikos ne? Ei. Musta tuntuu, että meidän on vetämässä tätä läpi. Ainakaan tänään. Oi jumalauta! Tää on niin äänkiä. Ei, siis tässä ei oo mitään hauskaa. Onks legit niinku... Toi on vaan huono. Toi on niin LNG kaikki tossa, että mua ei huvita yhtään. Ja toi on niinku... Tää on niin paskasti toteutettu, että... Oikeesti ei vittu, ei niinku... Ei. Siinä 2018 jouluhaaste on siinä. Aika selkeä. Mutta... Ei tehdä jotain muuta. Pitäisikö... Näkö kenen vuoden juokan nyt? Ainakin... Sitten kun me on joskus siinä tilassa, että lähtee oikein kunnolla, niin mä siihen tilassa, että kiinnostaa vetää suon. Limpas. Oi pöökenä. Vähän kuin kasuaaliolo tulee tässä, mutta mä en just kattonut jotain YouTube-videon miehiä. Vaan niinku pistelee tot menemään sitten vaan pelaa jotain kenttiä mitä ne haluu. Jättäkää se pahti pelaa, mutta vähän syyllistyn samaan. Oikeesti niin huono mä en halua. Ei se mitään jää. Mä en jätä ihan suosiolla vaan vetänyt. Oho! Tätä suoni. Punkuttelee jo suolen sisäisiin. No niin. No mikä se... Toi... Liikas tos tolle. Kampaa. Mä en oo nähä, että... Se niinku... Toi huuko ees toi siirti tos tolle. Mitä helvetti? Ja nyt ei. Ei mitään helvetti. Ei nyt ei. Tämä tänne päin. Mitä? Aha. Niinkö me? Vastaa. Ei. Joo. Vittu. Mennään vähän. Vitti. Muna. Tässä on kivat ääntehosteet. Happa. Tulee meillä tykkimään tätä kummitusin. Se on kyllä hyvä. Ei vittu. Aha. Osuit sit mihin. Ei se mitään. Joo. Njenji. Tää ei vissi ois kovin pitkä taisi. Jotenkin mulla on semmonen... Mä olin itse vetänyt silloin joskus. Joo. Hyvä. Tää on tipsi. Ainoa huu.
Mitä? Nyt ollaan tuolta. Laitu. Joo hei, kiitos. No mitä vittu? Sehän ei se... On tä... On tässä nyt taas hitbox. Mitä? Vähän tällaiset niinku... Omalaatuiset hitbox. Mitä? No väistä tota nyt. Joo. Hei, mielen muuta. Tuli mieleen. En muuten itekään muistanut että onhan kun ne säät, kun... No, täällä pitää muista laittaa tänne. Kiitos. Ja se taas näkyy, kun kapua ulkosana ympäri. Jännä. Hyvin jännä. Ei pois jännä. Jännempi jännä. Mut joo, on tähän teemme. Menee aina tohon kohdan kohtiin noin. Äijät ei sitten kyllä mennä. Ja toistusta. Kyllä aina ei. Noin sit. Näin. Tänne, koska vasen on aina oikea. Okei, hyvä muna. Vasen on taas oikea. Miten se... On kyllä ihan tykkimään kummitus siinä soundtrack tää. Tai soundtrack. Tai tää niinku tää. Tää mitä? Ei, ei vittu nyt saa. Aika taakat hitboxit. Eli paskat. Musta se on... Se on sentään... Aika... Muistaakseni aika... Jesus. Se tota... Se... Salama, tai niinku tää. Siinä niinku se noita pisteleen salami. Tykkimää kopio, huuko. Tää toisinpäin, hetken. Joo. No. Tästä tullu just jossain 90-luvun lopussa. Jos 97 tai jotain tämmöstä. Tämä peli. Tän tii on. Eiks siin... Aaaa! Ei siin alku tuli vähän. Alkupäässä suukossa ainakaan ollut tämmöstä, niin mä... Se voi olla vittu. No just joo. Vittu ihme minu. Musta tuntuu kyllä, että se on tullut. Joskus no joo. On täs vähän... Amikalle huuko. Ku eiks... Eiks siin alkupäässä vaikuu niinku se... Semmoja luola ja sit siinä on... Kun modella kuin se... Se pitäis kyllä sitten jo ilmata. Täs kaivaa kun emulaattori siihen. Mitästä. Ja siinä on kans jouluhaaste 2018. 2018 jouluhaaste. Jep. Se on muuten haamillista, että... Näissä meidänkin piireissä on aika paljon näitä... Helvetin. Mitä helvettiä nyt oikeesti? Pelkinen taakse. Vituttaa. Vittu kun pitää nyt saa. Niin. Mene pois. Niin. Leikkapäisi hetkinen. Venas. Eikö ymmärrykset, että
Kaivataan tieto. Kuka kaks? 99 on tää. Onko klassik? On. Onko klassik ykkönen on tullut 92. Sitten. Tää on kaksi tommosta. 94. Eiku hetken. Tai vuorijoikenne on. Onks tää nyt sit niinku vaan tossa Hugo Platinessa ja se on tullut 98. En mieti. Aivan sama. No. Aivan sama. Mut musta tuntuu kyllä, että se tykkimään kummitus on ollut joskus 2000-luvun puolen niinku, tai niinku päivittynyt tommoseksi, kun se on nykyään. Tää on hyvä. Tykkimään kummitus. Ja otas. Väs. Tutkimustyötä. Ihan peennitystä päin. Ei tää kun tajua tietää, että kunhan se on tullut. Joo, aivan sama. Oh, pahvittu. Toi tota ääni on kyllä ihan samalla on siellä kummitusina. Vois mennä tykkimäkeen, jos ihan vaan ton äänen. Tai kävis vaan siinä kummitusina, jos lähtis pois. Ei kyllä oikein workin, kun tässä on niin kalliit liput. Tää ei teille päin. Sano mummo lumassa. Tos tulee mitä uusi tommonen äi. Tää tuleeko. Ai. No mitä helvetti, et vitus voi osua tosta. Mitä vittu ottaa? No mitä vittu? No ei jumalauta. Kyllä se on tyhän liekin läpi vaan tänne. Tykkimäki miettiä häveipuuttaa maaton. Kaikkea sitä ihmisen elämässä pitää tehdä. Vois kyllä. Vois kyllä nekin pitää joskus. En mä tee tykkimäkin miitistä, kun se on vähän liian kallis kaikkien budjetille, mutta budjeteille. Tuonne on taas, se on vakeilla vuodessa, on nää miitit yleensä. Mutta no miten. Sitä helpottaa maata on niin sekin, että sekin kaksi. Vittu, että ei kaikkia varmaan. No niin just, vittu. Mene nyt perseeseen, vittu. Vittu, joo. No joo. Niin, ei. Kaikkia. Paikalle tuli jotain välttämättä huvita katsoa vähän eri postaihin. Vähän ymmärrettävä, ne on vähän semmosia tyttöjen leffoja ja muutenkin vähän silleen niinku semmosia, mutta en mun mielestä viihdyttäviä läjäyksiä. Vaikka ne onkin vähän semmosia. Niin kuin se. Se on se kupaisa idea. Vähintäänkin. Nyt mennään seistää, että se on. Vasen on aina oikea. Tässä ei oikeastaan mitään vaikeaa, jos vaan niinku ei ole ihan idiootti, niin kuin minä olen. Minä nyt oikea on oikea. Eteenpäin. Mitä? Mitä helvetin vittua täällä on?
Joo. No mitä? No ei tääkö niin hel... No, on tääkö parempi kuin se suo. Suo oli vaan niinku paska. Tää on vaan vähän hankala. Ko. No on tässäkin hitboxit vitun laajaa ynnä muuta, mut... Mut kyllä tää tästä meni. Mä oon katsottu muuten kukaan speed on, mutta tää on aika lyhyt peli itse asiassa niin loppujen lopuksi. Ei muuta tainnut kukaan vettä. Mä oon pitäis kun ensimmäinen. Sitten en mä vittu jaksa pitää laittaa paskaa. No joo, ei tää paskaa, mutta siis niinku... Tässä on omat... huonot puolensa. Tätä ei käy kieltäminen. Niin... Mutta ei tää enää oo yhtä kiva peli, kun sen on... joskus... Nyt kun tätä on pelannut tässä streamissä, niin... Alkaa pikkuhiljaa olla sillä tunne, että joo. No, ei oo. Oh, vittu. Tässä Agent Hugo. Suomalaisella Agent Hugo. VL. Any percent. Ja se on alle tunne. Vittu, pitäisikö alkaa haastamaan? Tässä on mun unipeli. Voi olla kyllä. Saisiko semmoinen unkille, että... Ai vittu. Ja no muuten, noin dynyt, sä oot, niinku, jos ne räjähtää, niin sit seuraavakaan niin enää oot tossa. Se on ihan positiivista sinänsä, mutta... Mä oon ihan tänne vittu reuna. Asen on oikee. Ja kissat, koiria. En mulle tullu yhtään eläimiä tässä vielä. Tähän asti. Vasen on oikee. Otas tämän basuirakkeikka tähän. Hyvä. Ja siitä vaan. Kiitos. Pelin. Kuka pelasti? Sitten GBA-agent Hugo, et kun tänne kukaan vetää. Että niin täällä ei edes oo sille omaa sivua sille GBA-versiolle. Joo. Se on niinku... Kaikkia paskaa tulee oikeesti suolet tolle... Tuota... Voi mitä? Ok. Tolle GBAlle. No mitä? Mistä toi pitää tietää? Niin. Voi vittu. Ja hyvä vaan. No mitä? Mut tota... Frankly, siitä en kyllä tiedä. Se on kyllä hieno peli. Tuo Jaakko. Suomi. That's a fair sign. Oh, open door. Jaakolta kyllä semmonen kulttu, etenkö kun on tuonut tuota, näkyvyyttä sillä pelillä. Nää. Mit? Joo. Ei. No, en edes nyt siitä. Vasen on oikee, se on Lee Anderson.
Andersen. Mikä se nyt on? Oliko se Andersen? Ei ketään ei kiinnosta. Vasen on oikea. Kumminkin se ilmestyi tuohon mun päänpäin. Ei siltä. Tää vähänkin tämmöstä. Vois kyllä. Ja miksi mä tulin tänne? Yhtään taas niinku. Ehis. Katsotaanko tässä joku sykli? Katsotaanko tää annumi? Nyt jos se menee nyt tohon, niin sit voi toistaiseksi näppää sitä. Tai tosta. Joo. Sitä. Ai, no munaa. No juu, joo. Just. Hauskaa. Tuo matos tehtiin ihan hyvin. Sanoisin. Menee. Ei vittu. Miten sen... Nyt vittu, et sen vähän jalkoja polttaa. No ei tääkään niin kivaa, voi vittu. Miks mun opsi näyttää punaista? Miks mun opsi näyttää punaista? Lopeta. No joo. Onks mulla tässä salamipeli tiedossa? Mä mietin, että mä voisin niinku rokella tältä salamaa ja sitten vaihtaa siihen peisiin. Mene muti. Ei vittu. Pitäisikö? Ei vittu. Oisko mitään? Kun mulla ois tossa nyt... Mä ostin kiappailla tommosen paketin niinku 4 euroa. Mennään tänne vaikka. 4 EG. Maksoin. Ja 4 peliä. Siellä oli joku helvetin rallipeli. Joku Gran Turismo, joku semmonen systeemiversio siitä. Joo. Tässä on kyllä hyvä musiikki. Alkoi. Hyvin. Aha, okei. Okay. Aha. Mites tosta mennä? Niin. Jääks mun juttu kesken? Se on GTA 3. Sitten kun semmo... Sitten mulla oli... GTA 3. Kanttuu esim. Kolmannen joku ihmeen versio siitä. Sitten oli se joku Konamin jalkapallopeli. Sitten oli GTA 3 ja Tony Hawk Pro Skater 3. Kyllä. Me pitäisikö sitä GTA 3 vetää se Steamissa tai... Mitä vittu tässä tapahtuu? Mitä vittua? Mitä tässä pitää tehdä? Mitä? Kuka mitä helppi? Se voi... Mitä vittua?
Pitäisikö mä vaan sijoitua siihen, ei tästä tuu mitä. Sitten vasta joku 1,5 tuntia vedellä. Niin vaan mä haluut. Siis, kun jos mä, hetkinen, katon. Jos mä aloitan, että se ampuu. No, en mä ihan mennä. Sitten, se on osa. No siis kato. Kato, ota. Nyt se ammu. Ja sit mä menen. Okei, nyt mä oon ehin. Tää on vähän kinkkinen. Täällä on niin saatan tarkka. Ui! Huhuhuhuhu. Pikkasen pitää olla nopea tossa. Pikkasen pitää olla nopea. Joo. Kivaa. On kivaa. Hiljaa. Mites? Tää on ihan paska. Aha. Jaa, jaa. Shit. Oho, pääkli. Joo. Kuten sitten. Okei. Okay. Niin, mene. Vata. Löytyy. Noni. Se oli vissi ihan helppo, jos ei olla huppuja. No. Kato pendeli. Sehän alkoi vittuile. Tämä on paska puoli tossa. Mitä? No ihan vaamaihin. No, joo. Ihan palmaa. Okei. Sitten. Taas. No ihan palmaa nehiin. Moi vittu. Tässä pitää olla nopea. Oikea. Jees. Niin. Anna tulla. No niin. Niin pelkeleen ne alkaa touhua taas. Ei oo mulle kyllä yhtään. Niin. Hän se on muuhun kuin vaikka mä olin tuossa. No vits, joo. Ehkä tolleen kannattaa.
Tää on liian älykäs peli. Tämä minipeli. Minipippeli. Niin, se oli siinä. Joo, vittu peli läpi, vittu mä oon hyvä. Vedin tässä huuko kakkosen läpi, joo. Joo, ei tuttu animaatio. Ei nyt vaan tunnu sitä animaatiota. Joo, tässä. Katsotaan sitten tekijät. Joo, tämmöset lopputekstit tästä, kun meni tää peli läpi, et... joo. Tää yksi ei tehdä kaikki. Mikä? John Ditt... Mikä? Mikä toi eka on? What the fuck? What the fuck? John Ditt... Ja semmosia. Mitä? Onko? Okay. Mitä vittua? Klaus. Klaustrofobinen jäbä. No on aika paljon tehtävää noin 3D-animoijilla. Hei, sääkeli. Tulee musiikit jossain kohtaa. Kun mä oon kiinnostaa kukaan tehnyt tämän soundtrackin. Musta aika hyvä. Alkuperäisidea 2. Siinä on 2 alkuperäisideaa. Joo. Ei kai siinä sit mitään. Musiikkiääni tosta. No, mitä helvettiä? Aha. Käyttöohje. Mutta pitääkö saada sitä ääntä toi mun... ...pleikkaani. Saattaa ihan vähän kuulu sinne. Se olisiko fuck you. In the ass, niin... Tähän se olisi. Tota... Joo, eiköhän... Lopeta peli. Kyllä.